Siellä pallaa valo. Nyt satoo oikeastaan niin kuin eniten, niin kuin sanotaan yhtä mittoa, eli toista vuorokautta satoo lunta nyt tähän tämän pressuhallin päälle. Katsotaanpas nyt, miltä se näyttää, tuo katto. Eli sehän näyttää siltä, jotta ainakin tältä puolelta niin on tullut lumet pois. Harjalla on pienet tupput lunta. Entäs toinen puoli? Sama juttu. Eli sieltä on käytännössä lumet on tullut. Ne heti välittömästi, kun tuota keli muuttuu plussalle, tai tuota mennään vähän suojan puolelle, niin ne tullut losille alas. Eli tuo pressu on ainakin nyt uutenaan niin liukas. Oikein hyvä, oikein hyvä, oikein hyvä. Very good indeed. Indeed, pojat, indeed. Sanois lappalainen perke. Tuohan sitä kertyy sitä lunta, mutta no nyt kun minä viime viikon loppuna ne niitä lapia jo vähemmäksi siitä, niin se on tota, nyt ne lenti tuohon eteemmäs. Ne ei nyt tota reunoo vasten niin mahdottomasti oo. On siinä lunta, mutta nää soppii lunta olemaan nyt tuossa. Semmosta. Näin se käypi tämä homma. Tällä pullotan nuo pussit sen kumman. Oh jee. Hyvä, hyvä.